aina joskus voi tuntua ja tuntea Jumalan läsnäolon erittäin voimakkaasti. Ja tänään tunnen, en vain sano, vaan tunnen, että kaikki valtiaan Jumalan pyhä henki liikkuu meidän keskellämme. Jeesus Kristus tahtoo käyttää koko valtavoimaansa tänä iltana meidän keskellämme. Kiitos Jumalalle siitä. Nämä ei ole ylisanoja, mutta kiitos Jumalalle siitä, että me saamme olla näiden asioiden kanssa tekemisissä. Armoa on se vaan, kun täällä ollessaan Jumalan lapsi ja perillinen. Kun mä oon selaillut näitä vanhoja asioita, joista mä oon puhunut vuosien varsilla, niin mä oon huomannut, että suurin osa ja melkein kaikki niistä käsittelee ihmiselämää. Ja mä ajattelin, että miksi näin? Mutta eikö se ole aivan oikein? Jeesus on tullut etsimään niitä ihmisiä, jotka ovat kadonneet, joka kadonnut on. Kiitos Jumalalle siitä. Mä tiedän sen, niin kuin kaikki meistä, että ihmiselämä on todella vaikeaa tänä päivänä. Mäkin olin ihan tässä joku päivä sitten tekemisissä erään miehen kanssa, joka ei nähnyt minkäänlaista valopilkkua elämässänsä. Ei kerta kaikkiaan mitään. Mä yritin sille heitellä vähän tällaisia ihania makupaloja taivaallisista varastoista. Mutta huomasin, että ei ole mitään vastaanottokykyä tässä miehessä. Hän oli todella pimeyden saartama. Ja ainoastaan yksi tällaisista ihmisistä, ja näitä on paljon meidän ajassamme tänä päivänä. Tämä mies kertoi mulle tapauksia, kuinka epäoikeudenmukaisesti ihmiset ovat käyttäneet hyväksensä häntä. Ja hän kertoo itse, minä olen tehnyt tarkan suunnitelman. Minä tulen tappamaan tuon miehen. Ja sitten mä otan hengen itseltäni. Ja mä yritin siinä lohduttaa miestä ja sanoa, että kuule, sen jos teet, niin se on kaikkein, se on vihon viimeinen temppu, minkä teet. Sulla on vaikeaa täällä ajassa nyt, mutta tiedä, että Jeesus rakastaa sinua. Hän voi kääntää elämäsi kohtalon. Hän voi antaa sinun syntisi anteeksi. Sinusta voi tulla uusi luomus Jeesuksen nimessä ja veressä. Älä tee sitä, mitä ajattelet tehdä. Ja joudut täältä vaikeuksien ajasta vielä paljon, paljon hirvittävämpään olotilaan. Ja niin me herkänimme. En tiedä, kuinka tuolle miehelle käy. Ihmiselämä, se on suuri mysteerio. Monelle ihmiselle. Ei tiedetä, mistä ollaan tulossa, eikä myöskään, minne ollaan menossa. Monet ovat ne ihmiset, jotka jauhavat tällaisia asioita sitten, ja sitten tapahtuu, mitä tapahtuu heidän elämässänsä. Mutta kiitos Herralle siitä, että hän käyttää miehiä ja naisia aina siellä täällä, jotka varoittavat synnin vaaroista. Ja jotkut aina sitten ymmärtävät asiat ja niitä kääntyvät ja antavat elämänsä Jumalalle, jota ei kukaan koskaan ole kadunut. Näin sana sanoo.
Roomalaiskirjeen 7. luvussa, jakeessa 24, sanoo eräs tuttu mies: minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Tämä mies, me olemme lukeneet häntä täältä Raamatun lehdiltä, hänestä paljon asioita. Hän oli väkevä Jumalan mies. Jumala käytti tätä miestä hyvin voimakkaalla tavalla. Mutta hänellä oli elämässään samanlaisia vaikeuksia kuin meillä jokaisella. Hän oli yhtä kaikki tavallinen ihminen. Oli vain saanut kutsun Jumalalta. Ja hänellä oli niin ikään tehtävä, jonka Jumala oli hänelle antanut. Mutta hänen elämässänsä oli laaksoja ja oli kukkuloita. Oli itkua, oli naurua, oli kaikenlaista. Ja minkälaisessa olotilassa hän tällä hetkellä oli, kun hän tämän jakeen kirjoitti: minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Mun täytyy kyllä ihan rehellisesti sanoa, että minä en tunne itseäni oikein aina vieläkään, vaikka olen tarkkaillut tätä Eero Hedinin elämää jo aivan kohta 63 vuotta. Mutta minulle elämä ei ole mysteeriö, sillä mä tunnen ja tiedän Jumalan suunnitelman elämässäni. Mutta ihmiselämä ja ihmisluonne, se on kavala ja kummallinen. Ja mä ajattelin näin, että jos minä saisin tehtäväkseni valmistella ja pitää kaksi hengellistä puhetta, niin voisi olla, että mä en onnistuisikaan kuin yhdessä puheessa 100%. Ja se olisi, kun mä saisin oikein kerskata, kuinka hyvä ja onnistunut ihminen minä olen. Sitä mä en toki voi tehdä, jos Heikki olisi poissa, ja Heikin vaimo, ja Vesa, ja Veikko, niin mä voisin valehdella onnistumisiani. Mutta nyt he sattuvat tietämään, että Eero on epäonnistunutkin monta kertaa. Mutta kiitos Jumalalle eräästä tietoisuudesta. Ja se on, niin kuin Raamattu sanoo, että vanhurskas lankee, mutta nousee jälleen. Kiitos Jumalalle, ei kertaakaan ole tarvinnut jäädä sinne tiepuoleen, vaan aina Jumalan armosta on noustu ylös. Välillä on tuntunut, ettei ole tippaakaan voimaa, minä en jaksa päivääkään enää. Ja on sanonut Jumalalle, nyt se saa kerta kaikkiaan olla. Minä en jaksa. Mutta sitten menee taas joitakin aikoja. Sitten on kuin ajokoira, että missä on saalista. Joo, kiitos. Ja sitten lähdetään saalistamaan. Amen. Kiitos Jumalalle siitä. Sehän on tunnettu asia se, että kun tullaan näin uudelle paikkakunnalle, missä on näin hienoja ihmisiä kuitenkin, niin yleensä kerrotaan vähän ainakin uskoon tulosta. Ja minäkin tulin uskoon ja nuorena poikana, 11 vuotta vanhana. Kiitos Jumala. 12-vuotiaana kävin kasteella. Mutta nyt ajattelet, että on tapahtunut jotain hirvittävää, niin onkin. Tuli teini-ikä ja olin 15 vuotta vanha. Täytyy sanoa, että tein vääriä ratkaisuja, jota olen katunut ja jota kaduin katkerasti silloin. Olin teini-iässä, alkoi mopot kiinnostamaan ja
tytöt ja kaikki tällaiset. Ja mä katselin sinne aidan toiselle puolelle naapurin tontille. Oi, siellä oli niin ihanaa. Siellä oli vihreitä ja siellä oli pojat ja tytöt, mun tuttavani ja kaverini. He saivat tehdä mitä vaan. Ja minä joudun näiden mummojen ja pappojen kanssa, vaan aina olen kokouksessa. Mä olin nuori ja sitten musta seuraava oli mun isä ja äiti. Ja se ei ollut niin kiinnostavaa. Mutta ikävikseni sain huomata, että olin unhottanut jotain. Olin unhottanut kastella omaa tonttiani. Ja saat olla varma, ja minä sanon täällä tänä iltana, että se tontin toinen puoli, aidan toisella puolella, ei ole sen viheriäisempää kuin sinunkaan tonttilasi. Ainoastaan silloin, jos et ole hoitanut ja kastellut omaa tonttiasi. Joo, niin se. Ja tämä jäi minulta tekemättä. Mä suomalaisena miehenä, nuorena poikana, päätin, että nyt mä teen omat kuvioni elämälleni. Mä jätän kaikki nämä ukot ja akat sinne. Olkoot. Joo. Ja muistan sen. Mä näin, oliko se nyt näky taikka ilmestys, mä en osaa oikein niitä kahta edes sanoa, kumpi on kumpi. Mutta mä näin ihan selvästi keskellä kirkasta päivää, että mä elin oikein todella pimeydessä. Sitä olisi voinut vaikka kouralla koittaa. Se oli niin kerta kaikkiaan pirkko pimeää. Ja mä huomasin, että mä olin yhtä mustalla pellolla. Mulla oli lavio kädessä. Mä kaivoin kuoppaa. Ja heittelin multaa sinne ylös. Mä olin tehnyt päätökseni, mä hoidan elämäni itse. Mua ei tarvitse kukaan määräillä. Ja niin mä kaivelin siellä ja sitten yksi kerta niin mä näin sitten, että tämän kuopan reunalla ympärillä oli valkopukuinen joukko polvillaan. Ja he itkien valittivat ja sanoivat, mä kuulen tässä hetkessä sen äänen ja näen sen, näen hyvin selvästi. He sanoivat siellä itkun sekaisella äänellä, tule Eero pois sieltä, siellä on kuolema. Mä olin tehnyt päätökseni. Mä nauroin, niin kuin semmoinen pirullinen nauru naamalla, ja heittelin vain multaa. Tämä olisi pitkä kertomus, mutta mä vain sanon, että seuraavat 10 vuotta olivat todella helvettiä maan päällä. En toivoisi, mulla nyt ei vihamiehiä ole, mutta niin tavataan sanoa edes pahimmalle vihamiehelleni niitä elämän vaiheita, joita mä jouduin käymään. Ne tuntui niin kuin ne olisi ollut 100 vuotta. Oli vain 10 vuodesta kysymys. Kunnes sitten taas jouduin semmoisiin tilanteisiin herätyskokoukseen. En muistanut tippaakaan, mitä siellä saarnattiin, eikä sillä ole edes väliäkään. Mutta siellä tehtiin eräs kysymys, jota minua kiinnosti erikoisesti. Onko täällä joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, nosta käsi pystyyn ja heti nousi. Ja menin kotiin ja kaikki tällaiset roskat, mitä olimme keränneet vuosien varsilla, roskapönttöön ja sitten tehtiin täyttä totta. Mentiin raamattukouluun ja sitten siunattiin evankelistaksi ja näin edelleen. Ja elämä siitä on nyt sitten, kun uudistuin 37 vuotta. Kiitos Jumala. Ja se kestää. Minkä tähden? Sen tähden, että iankaikkisuuden Jumala on sanonut, että hän pitää meistä huolen aina sieltä kehdosta hamaan harmaantumiseen saakka. Minä nostan kannan ja pelastan. Täällä on erittäin helppo tänä iltana saarnata. Ja mulla olisi tekstiä vaikka kuinka paljon. Mutta se on niin kuin se on. Mutta mä jatkan vielä jonkun aikaa kuitenkin. Niin kuin sanoin, ihmisluonne, se on tavalla ja kummallinen. Jumalan suurlähettiläs, apostoli Paavali, hän joutui kerran pitämään puolustuspuheen koskien häntä itseänsä.
Nimittäin oli tapahtunut määrättyjä asioita. Ja sitten kuningas Agrippa sanoi Paavalille, sinun on lupa puhua puolestasi. Puhu, ole hyvä. Juutalaiset nimittäin syyttivät Paavalia kansan villitsemisestä, lahkolaisuudesta ja pyhätön saastuttamisesta. Ja te osaatte arvata, jos tämä mies olisi tuomittu syylliseksi tästä asiasta, niin hänet olisi kivitetty tai tapettu, hirtetty välittömästi. Nämä ovat nimittäin erittäin suuria rikoksia. Sitten hän kysyy näiltä ihmisiltä, miksi on teistä uskomatonta, että Jumala herättää kuolleita? Ja hän ei varmaankaan tarkoittanut sitä, että siellä huoneessa, missä kuolleet ovat, että niitä herätetään, vaan hän tarkoittaa niitä, jotka ovat kuolemassa synteihinsä, joilla ei ole mitään tietoa Jumalan mahdollisuudesta. Miksi on teistä uskomatonta, että Jumala herättää kuolleita? Kuulkaa veljet ja sisaret ja hyvät ystävät, minä tiedän vastauksen siihen. Miksi eivät nämä ihmiset uskoneet? Ensimmäisen korintolaiskirjeen luvussa 1 ja jakeessa 18 sanotaan, sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, on se Jumalan voima. Amen. Ja voi valtavaa sitä voimaa, jos me todellakin olemme niin kuin Jumala on sen suunnitellut tätä iltaa varten. Kuinka? Kuulevin korvin ja vastaanottavaisin sydämin. Mitä me saamme tuntea ja maistaa ja kokea? Niitä tulevan maailman ajan voimia, mistä Raamattu meille niin väkevästi ja valtavasti kirjoittaa. Nämä asiat, ne ovat yhtä suurta pimeyttä tänään, kuin mitä ne olivat Paavalin aikana. Paavali sanoo eräässä toisessa asiayhteydessä, tämä salaisuus on suuri. Minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Ja nyt on tullut muutamia sellaisia asioita julki jo täällä tänä iltana, kuulkaa. Näissä vajavaisissa todistuksissa ja puheissa. Mutta mä tiedän kuitenkin, että Jumala rakastaa suurella rakkaudella jokaista meitä. Hänen tahtonsa on, ettei yksikään joutuisi kadotukseen, vaan että kaikki tulisivat tuntemaan totuuden. Mä tiedän, siellä on monia sydämiä. Avaanne Herralle. Sun on aivan turha rukoilla, Jumala, avaa minun sydämeni ovi. Sitä ei pysty kukaan muun avaamaan kuin sinä itse. Kenties olet rukoillut määrättyjen asioiden puolesta moniakin vuosia. Ja usko tuntuu menevän. Mitään ei ole tapahtunut. Kuulen. Mä oon monessa paikassa sanonut ja sanon täällä tänä iltana myöskin, että Jumala ei läheskään aina anna meille sitä, mitä me rukoilemme, vaan hän antaa meille sitä, mitä me tarvitsemme. Ja hän antaa, kuulkaa, voimaa. Hän antaa väsyneille väkeä, voimattomalle voimaa, yltäkyllin niin, että teidän nuoruutenne uudistuu kuin kotkan. Mitä se tarkoittaa? Että me saamme katsella näitä maailman murheita sieltä yläpuolelta näiden vaikeuksien. Kiitos. Jumalan perspektiivistä ne on aivan toisen näköisiä silloin. Kiitos elävälle Jumalalle siitä. Herra, kiitos siitä, että sinä väkevyytesi voimalla, Herra, auta meitä jokaista tänä päivänä, Herra. Herra, näitä asioita, mistä me olemme täällä läpi käyneet, Herra, niin näytä meille konkreettisesti toteen, että sinä olet Jumala, pyhä, kaikki valtias. Ja Herra, sinä täytät meitä ja sinä käytät meitä, elävä Jumala. Kiitos siitä, että sinä parannat sairaita tänä päivänä.
sinua isän, pojan ja